No niin, jatketaan tästä First Eleven Light -pelisarjan kanssa. Ja jatketaan sitä peliä. Tämä sarjan idea on päättää tämä peli joskus edes läpi, niin kuin päästä sinne viimittäiseen tasoon. Jos ei niin päästä sitä läpi, niin sitä lopetetaan kuitenkin siihen, koska ollaan päästy viimittäiseen tasoon, mutta kuitenkin. Nyt tiedät edelleen, jos oli mielessä kysy. Mutta jatketaan pelaamista. Joo. Taas toi. Tonne ja toi tonne. Tuolla on kauppaa Nebulaa ja niin edelleen. Mennään tonne. Tää joo. Tässä mä saan sen scrappia, tässä mä saan scrappia ja henkilöitä. Ja saatte yksi henkilö lisää, joka menee tonne. Tää voidaan laittaa pois päälle noin tohon noin. No. Sitten muuhun se, että kannattaa niinku taistelun aikaa painaa välilyöntiä ennen kuin sä teet tuon hyökkäyksen. Sitten ei saatu mitään, olisi monsterilla jotain henkilöitä. Ei droneja. Joskus tää on tällaista, ettei saatu löytyä mitään taisteluja. Tää on huono paikka, koska Solar. Solar noita liian aurinkoa tää homma. Laitas autopaira. No niin kuin voi sytyttää nää hommat tulee. Ja tässä on tullaan kivasti tällainen niinku biimi. Kuten tosta ero sitten syttyy tonne näin. Mistä hän kaupan ampuu, mutta se voi huikata. Täytyy niinku lähteä pakoon. No. Ihan hyvin. Joudutaan odottaa taas. Enkä pysty pelastamaan. Mä haluan, että tää niin hyppätäis itsensä pointtiin. Ja noin varsin tommosen mennessä sitä, että tässä ei niinku happea tällä koko alueella. Ja nyt siellä on happea, sinne voi mennä. Noita raketteja mä en tuu käyttää, vaikka se menee helposti nyt tänne sieltä läpi. Mutta ne on vaan niin kalliita. Mä voin käyttää rakettia vaan silloin kun mun on pakko. Täydätte jo tonne noin. Joo, ja sitten on mitä sanottu jopa peliehdotuksia, vaikka jotain sellaista. Mä tiiä. Vaikka sellaista hyviä pelejä, joita vois niinku pelata. Esim. Jotain sellainen, en mä tiedä mikä näin hyvä peli olisi. Jos te keksitte jotain hyvää peliä, niin laittakaa kommentteja tuota ehdotuksia. Jos mulla löytyy se peli, niin mä voin pelata sitten, jos ei löydy, niin sitten mä ehkä ostan sitä, sitten mä en pelaa ja hankin sitä. Aika en mä tarvit tulla. Nyt on ollaan kuvat aseet. Nyt
nyt ei kyllä mene ihan hyvin. Niin, mutta... Ja siellä on reikä. No siellä voi kerkeä... Tai kun... Mä en ole oikein niin hyvä peli tässä pelissä, mutta kuitenkin, kun ette voi pelaa. Nyt silleen sieltiin, mutta se voi lähteä vielä pakoon. Ja tietysti siellä on reikä. Sää. Ja sain jatkua tuota noin lähennä. Mä ette nyt korjattu. Joo no. Philips oli tuolla näin. Saat. Joo. Kaikki on melkein valmiina. Ja sitten vaan jatketaan peliä. Mä voin... Niin. Jos me päästään tässä osassa sinne, niin sitten se loppuu. Jos me ei päästä, niin silloin sarja ei lopu. Vaan jatketaan niin kauan kunnes ollaan. Siellä. Mä en otan pian missä pitäisi olla. Okei, niillä on defenseri. Joten ei kannata käyttää. Heavy on viha. Vaan tällaista pikkusen hillistä peliä, mutta ei se varmaan teitä haittaa niin paljon. Ja jos te jatkaisitte katsoa tätä videoa, niin ihan hyvä. Onhan se ihan hyvä, että te jaksatte kattoo. Ettei niinku pelkästään ei puhumista, mutta kuitenkin taas olla hyvä peli. Kannattaa hankkia tuota netistä. Steamista tän saattaa saada. Mä en muista, oliko tää Steamista, missä se on, mutta mä hankin tää jostain. Jotakoodin hankin jostain. En kun se oli Kickstart ja siihen mä laitoin rahaa, niin mä sain sitten tää betakoodin. Niin, ja silloin mä sanon tänne vähän ajassa, mutta en jaksanut tehdä vielä videoita. Puti. Ja tietysti. Ei hitti, kun nää vetäisee niin kovilla. Ja siellä on reikä, mutta se ei mua paljon vaikuta.
Nyt näyttää vähän lupaavalta, että se happi alkaa loppua. Mä toivon, että tää kuuluu vielä. Osuus myös siihen. Noin. Hullut myös hullaser. Tää on aika hyvä tällainen. Aika hyvä, että sain tuon luttiasen. Kaikki menee korjassa. Noin. Jatketaan sitä tänne. Noin tonne noin ensimmäisessä. Vielä. Ja katsotaan mitä siellä löytyy. Hitto kumpaa mun kannattaa. Tuolta voi saada jotain hienostavaa, kiinnostavaa kamaa. Jaha. Vihollisia esimerkiksi. No, kerrankin vaan tälläin. Älä. Yes. Korjaappas toi. Kun näitä nimiäkin pitäisi muistaa. Tätä on hankala peli. Jos ne on pelannut vähän aikaa, niin ne on vähän hankala vielä. Ja mä koen vähän aikaa, mutta kuitenkin se on vähän hankala. Ei niin helppoa kuin luulee. Anteeksi, jos kuuluu Raino. Noin. Hoppa taas pois. Niin, tonne niinku pitäis päästä tässä niinku viimeinen bossi. Ja on kai sitä aika hankala. Jos mä pääsen sää tällä reissulla, niin aika hyvä olen. Tai en mä tiedä, onks mä hyvä, mutta kuitenkin hyvä. Thank you.
Niin se on laser, niin se ei ole se piimi. Joo. Jos kuuluu hengitystä, niin pahoittelen asiaa. Koska toi mun toi hengitys ei tippu äsken, kun se on vähän huonosti siinä. Pahoittelen asiaa, jos hengitys kuuluu helposti. Joo, mä en tainnut kuolla tällä reissulla, mutta... Mitäs mä sainkaan tuossa? Tuolla on kauppa, niin mä tainnut mennä sinne ostaa lisää hullia. Siis tää... suojaus, tai miten mä sanon siis. Nää kaikki paikat ei sitä kuitenkaan niinku... noita. Ammu tästä tonne ja tonne. Ja minnes ne osu? Huono homma. Miks mä vaihtelen niinku tollain paikkaan? Jes! Ei, se on sama se. Kaverat myymässä se. Mistä otetaan lisää sulle jo? Noin. Ei vihollista. Ei vihollista, ei ku on. On ehkä tyhmä päätös, mutta kuitenkin. Minä ainakin näen, miten niillä on tuolla. Joo. Mitäs autopaikin puolittaa? No niin, saa mut tohon ja saa mut tohon. Kato, osu heti. Kaksi. Paska. Mutta meillä on sitten vuoro täällä. Otas mun tästä äkin mennä.
No voi tiittu. Eikö tää oikeesti ole? Voi vittu. Jäs se lähti liikkeelle. Ja niin mekin mennään. Tuo on ihan kätevä ostos. Ja nyt tulee varmaan iso pala. Ei tuukkaan. Se on nipin napi. Ei, toivottavasti tässäkään ei mene niin kuin. Kun niillä on noita missileitä siellä, niin ero on hankalinta tekee tästä. Yes. Nyt oli hyvä hyökkäys. Odotetaan, odotetaan. Noin. Nyt taitaa mennä helposti. Mitäs mieluummin moottorit täällä? Koska se voi lähteä vielä pakoon ja sitten tulee hankalinta. Yes. Taas oli turhaa asia. Ikinä ei kannata mennä nebulaan, koska siellä on sitten huonota, että sä näet mitä vihollisella on. Tai sä näet, mutta se niinku... Sä olit tuolla. Niin toi meinaa sitä, että se on niinku parempi noin latossa, että menee niinku pienemmäksi. Kuten näette, tossa noin. Ja se on aika hyvä asia. Se voi olla ansa tai sitten se on jotain. No niin. Onpas hyvä tuuri. Niin se on rokkeja. Kiva. Aion pyöstä. Inhoittavin. Ja milloin sillä toikin on ollut siellä? Reikä, mahtava asia.
Jes. Mikähän me saadaan? Ei mitään hyödyllistä. Tarvis vielä yhä. Jos olisi sellainen niinku erikoistyyppi, niin saisi helposti joutua vielä. No voi vittu. Nyt on aika huono, kun ei oo. Okei, pois. Ei saatu paljon. Mutta ainakin saatiin pois sieltä. Ammukset tuli vai ei? No ei tietysti, koska siellä ei ollut wow. Noin. Ja tämä tonne. No. Ja voidaan jatkaa. Jos tää tuntuu tietysti vähän tylsältä, koska mä en oikein puhu tässä paljon, niin pahoittelen asiaa, koska ei vielä mitään asiaa tullut. Se on erittäin harmi. No voi vittu. Nyt taisi tulla kuolema. Tai seka pois, ettei tuu niinku pahaa jälkeen. Jos niin ehti sen. No, sitten. Tää voi ottaa aina, ettei niinku. Ne saa niinku liikkuu sieltä pois. Niinpä niin. No sitten GG. Ei päästä sinne saakka, mutta nyt tultiin kuolemaan. Me ei voida enää pelastaa tästä meitä. No sinne kuoli. Koska rokkeen poistaan ei pystytä sitä tollain normaali tyypeillä. Mutta tässä oli osa kakkonen ja se on heippaa.